No niin. Nyt siellä on ihan alumiinia tuolla. Alumiiniputkia ja tämmöstä kiskua ruuvipenkissä vaan pänttäsi, että sen saa meneen toi kuppihin. Ja sitten mä laitoin tuohon lehtipuuhiiltä. Ja tein vielä tuonne tommosen vähän vastapainoa, että se pysyy paremmin kuosissa. Ja laitetaanpa täältä. Mä ajattelin nyt testata tämmösen sisään. Mä puhistin sen niin hyvin kuin mä saan. Ja mä kokeilen, että mä yritän valaa tuon muotoiseen systeemiin, että miten tää alumiini käyttäytyy. Mä oon kuullut, että jos sitä menee asfaltille, ei se voi räjäyttää sitä asfaltista palaase, jos se asfaltti on vähäkään kostia, mutta tuon sorraa, niin mä en tiedä miten se... Vittu, tämähän sammuu. Oi herra, jee. Tää on tuosta vähän se energiaa kyytihin. Vaseliini jämää. Nyt mä en saa tätä ihmiset ei kuitenkaan tätä paperinpalaa. Teillaanpa. Mä kyllä laitoin sinne alaskin paperia, mutta mä sitä tajusin jälkeenpäin, että eihän mä saa sitä syttyä millään. Niin. Sä kyllä tämmönen rauhanpala, millä mä voin vähän sen tökkiä tätä. Niin, nyt se liekki imasi tuohon kiinni. Pystyy tuo polttoaine tuossa päällä palaahan. Niin. Jaa, mitenhän se pitäisi oikeoppisesti sytyttää, mutta... Siihen kun liekki tarttuu, niin se ihan heti kyllä sammuu. Se hyvä puoli siinä on. Juu, mutta mä en jaksa kihtittä sen kuvata koko päivään. Mä kuvaan sitten, kun mä tuon. Tuonne kokeilen kaata, jos mä ylipäätänsä saan, että mä sulaan.